niin. Maanantai-iltapäivä. Täällä sitä ollaan. Verkkoavannolla taas. Ja perjantaina aamupäivällä kävin kahtomassa ja silloin oli se yksi kala. Nyt on mennyt perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, iltapäivä. Kello on viiden huitteita. Niin katsotta, onko sieltä mitä kaloja uinut pyydyksessä. Jeps, ruvetaan onkin noita naruja tuolta. Mutta jos ne vaikka tarttuis tuota molemmat. Nyt tuli vaan toinen. Laitetaan se toinenkin tuosta samaan. Tuo. No. Toinenkin tuo, jos tarttuu. No. Keritta onkin myöhemmin, jos tämä oli vaan otken puolen naru. Jaha, laittahan naru poikki. Jaha. Noni. Sitten sohjut pois, niin nähdään tuonne avantoon. Siinäpä on nui. Jos. Jes, ruvetaan kahto. Ihan hyvä keli. Reilu 10 astetta pakkasta ja ei tuule eikä saa lunta. Oikeastaan aika hyvä. Hyvä keli. Se solomon käänteen. Vähänpä karkkaa. Alasessa varmaan jo. No puuka olisi tietysti voinut ottaa. Nyt on haue ilmassa.
siellä on taas se solomu. Mä tuun kohta takaisin. Joo, se käytetty tuolla päätyavannolla, kun takaisinvetonarussa on solomu, niin sehän se tietysti tarttu tuohon jääreunaan. Käyttiin siellä. Ja siinäpä se tuli kioverkompia. Katsotaan tuo alha. Onko siellä mitään? Mä mennään. Ihan niinku olisi ollut vaan. Ei täällä. Täällä mitään oo. Ei täällä mitään oo. No pitäis vielä ku vähän tuoksussa. Oikin joku. Ei siihen pitäis kyllä oikein. Tuo mitty se jäi. Yks hauki oli tässä verkossa ja nyt se ois niinku selvitellykin, niin pannaanhan takaisin pyynti. Ei jäävy. Ukko pestä. Oho, mepä nykäisin sen takaisin pyyntiin. Jaha. Ottapa kahdemman. Eli eka verkko on nyt jää alla ja toisen verkon päätynari oli vienossa äsken ja sehän kävelytti taas pari kertaa äistä. Ensimmäisellä reissulla en ottanut tuuraa mukaan, kun arvelin, että se on sulaa se avainta niin kuin oli tuolla ensimmäistä. Eihän se ollut sulaa tietenkään. Ei tuu tänne hakemaan. No ei siinä tullut kuin yksi reissu. Yksi kävelyreissu eilen, kun piti kestään tähän kohdassa. Ja saa sen naru onnistua sieltä. Laitettua tuohon vetonarruun kiinni. Ja. Nytpä sitä ollaan sitten tässä. Katellaan tullut kerrota nyt. Ei ainakaan tunnu hirveästi, että olisi. Joku haki rupesi yleensä laitettua. Hauvet jumputtelee. Kun haki tullut melko pulukkana. No ei saa solominne tähän verkkoon. Verkko on monesti niin umppa. Mennäänpä sen liikkuun. Kuinka... Tää hiljaiselta näyttää. Se oli kauhean ensimmäinen hauki mulle tuo, mikä tuli äskettäin tästä ensimmäistä verkkoa. Haukia on, haukia ei vielä muuta tullut. Se on tullut iso jätki haukia. Tältä kohtaan. Miten nuo onneksi on ollut vähempää? Hyviä murekettiin vielä missä. Toki sillä edettiin. Sillä näkki, kun Yle roopi ruodattomaksi, niin tosi hyviä. Mä vois ottaa vetää tässä ruodattomaksi huomioon. Näkkävätkö me teitä minä sen teen. Tätä tottaa. Jouttako sitä. Siellä menee. Mulla pitäis olla uittavassa. Tulee alaa.
sieltä tulee nyt jatkaa. Niin. Pitäis vielä pari verkkoa käydä uittamassa. En tiedä miten se onnistuu. Lunta alkaa olla niin paljon, niin yksin on vähän hankalaa. Se uittohomma. Oho. Eikä tuli ilaa. Täällä oli käsittääkseni yksi kalka. Noha. Voi. Heitä on myös, että sillä tavalla pootkia. Sillä tavalla pootkia, että se sitä takaisin uudelleen. Sillä riittää tuo yksi. Hop. Tällä kertaa riittää tuo yksi haaksi. Ihan kommea haaksi. Lähden takaisin uudelleen. Sinne lähtee. Minkä sä sen sitä, että se sinä teet? Mitäpä? Kuten niin oli. Semmonen haapi. Sitten tuolta se pääsi jatkamaan uudelleen. Mulle riittää tuo yksi haakin. Kuhaa on enempi ehkä se. Eikälä se. Ruokakala, että noista haus, niin... No, niistä nyt. Näitä on pihviä tai muuta, mutta... Muutenkin näin. Ei oo itse. Mutta mukavahan niitä on pyykkä. Semmosta. No, minä pitää tuota vetää sinne sen tuosta verkon takaisin. No, hän pakottaa. Nonni! Nyt olisi taas verkolle käyty. Kaksi haukkeja ja yksi lahna. Yksi haukkeja.
hauki lähtee pannulle ja muut käsi takaisin uimaan. Nyt tää tuossa käy lisää uittamassa verkkoja tuonne jonnekin. Katsotaan, onnistuuko se vielä yksin. Lunta on niin paljon tuossa jäällä, ettei tahdo sitä lauttaa nähdä enää kuule. Se on vähän tuurin peli, että saa pitää löyttääkö se sitten. Siitäpä tuo kun kokeilla. Joo. Minä lähden nyt kotiin, avarat on peitelty ja renssarit kassaantu. Niin kiitos kun olit taas mukana tällä kalareissulla ja katsellaan seuraavan kerran. Moro!